Tervetuloa Taitoradion 3. osaan aiheena kesäkäsityöt. Puheessa taas tälläkin kertaa Marika Saara, Käsi- ja taideteollisuusliitto Taito ry:stä. Ja Mia Kollanus Käspaikkayhdistyksestä. Joo, eli tällä kertaa on tarkoituksena puhua kesään liittyvistä käsitöistä. Mulla itselleni kesään liittyy aina värjääminen. Usein menen tonne Värjärikillan tämmöisen luonnonväriyhdistyksen värjäyskursseille kesäaikaan. Ja tänäkin kesänä ajattelin kokeilla hieman luonnonvärillä värjäämistä ja sitten niiden kankaiden etsaamista jälkikäteen raparperilla. Oho! Etsaamista raparperilla. Eli raparperissa on oksaalihappoa, joka tavallaan irrottaa sitä värjättyä väripintaa siitä kankaasta. Joo. Ja, siten kuvioidaankin sitten kangasta, ettei paineta siihen päälle, vaan ikään kuin irrotetaan sitä väriä. Niin. Mitä sun kesäkäsitöihin liittyy? Teet sä itse tai käyt sä jossain mielenkiintoisissa jutuissa? Sekä että, mutta mulla ei ole mitään tuollaista vakiokesäprojektia, että mä menisin aina johonkin. Mä edelleenkin jatkan samaa kuin muutenkin ympäri vuoden, että teen itekseen. Viime kesänä mä tosi järjestin itse semmoisen ystävä- ja sukulaisnaisten käsityöviikonlopun. Naisten viikonloppu tehtiin koruja, kierrätyskoruja. Se oli ihan hauska. Mä silloin ajattelin, että siitä voisi ehkä tehdä jonkun tradition, mutta katsotaan nyt. Mäkin kutsun tätä värjäys- tai värjäripäiviä tämmöiseksi aikuisten naisten kesäleiriksi. Se on tosi hauska. Aivan. Niin kyllä mä sitten yleensä ihan mihin tahansa mä meenkin kesällä, niin aina yritän katsoa mitä käsityöjuttuja siellä on ja katsoa, kun kesällä on kaiken maailman käsityömyyjäisiä ja myyjiä joka paikassa, niin kyllä mä aina kierrän katsoa, että minkälaista meininkiä, mitä ihmiset tekee. Ja kyllä mä yritän aina ostaakin jotain. Ihan pitää tukea. Mutta. Mä olin viime viikolla käymässä Tukholmassa ja siellähän paikallinen Käsi- ja taideteollisuusyhdistys täyttää nyt 100 vuotta ja heillä on aika paljon näyttelyitä. Niitä kyllä suosittelen, että siellä paikataan hukassa, mutta paikallisessa taidehallissa kuitenkin siellä on semmoinen aivan makea näyttely, jossa on useassa salissa semmoisia puumaisia installaatioita voisi olla, jossa jokainen lehti on aina yhden ihmisen tai jonkun tietyn käsityöporukan tekemä koriste, osa sitä puuta. Ja siinä tulee ihan semmoinen taideähkypylvystä ja katsoo hirveän hienoja juttuja. Ja sitten Taideteollisuusmuseossa on pudonnaista semmoinen pieni osuus. Joo, ja täytyy nyt mainostaa tässä rakkaille kuulijoille, että me just tultiin Marikan kanssa, ollaan siis Tampereella, istutaan Näsilinnan puistossa ja käytiin Kehrasaaressa, jossa on käsityöläisiä ja just tultiin tuosta, istutaan tallipihan yläpuolella ja käytiin vähän siellä katselemaan, että mikä meininki ja Marika osti tällaisen hienon, ihanan käsilaukun. Kyllä, se on aivan upea. Tämä on tämmöinen merkki kuin humpuuki. Ei kyllä tosiaankaan mitään humpuukia. Sain kuulla tuolla myymälässä, että tämmöinen kaunis naisen pieni käsilaukku on valmistettu kierrätysmateriaaleista, tämmöisestä nahasta tai keinomateriaalia itse asiassa, jolla on päällystetty moskovalaisten hissien seinäpintoja ilmeisesti. Niin, joku hotellin hissi. Aivan yllättävää. Mutta hirveän hieno. Olen tyytyväinen ostokseen. Tämä on korumainen, jota voi pitää pienenä tämmöisenä käsilaukkuna ja sitten olkalaukkuna myöskin. Uskon, että ne tulee käyttöön. Joo. Ja mä ostin eilen itse asiassa tuolta systerille synttärilahjaksi semmoset korvikset, mitkä on tehty vanhoista 10 pennin kolikoista. Joo. Tuleeko sinulle mieleen jotain kesätapahtumia, mitkä olisi kivoja, että kannattaisi mennä kesällä? Niin. Saisi inspiraatiota, ei nyt välttämättä käsityöjuttuja, mutta ihan yleisesti. Niin, mä kyllä tykkään käydä näissä kesällä on kaikkia näitä taidenäyttelyitä. Että Mänttän kuvataideviikot on kiva. Mun mielestä ne on inspiroivia. Mä inspiroidun nykytaiteesta kyllä. Ne on kivoja. Ja sitten se Villa Roosa, onko se nyt Orimattilassa? Se on kans niin kuin paikkanakin ihan hirveän kiva ja siellä on ollut tekstiilitaidetta paljon. Se on mukava kohde. Mitäs muuta? Mä oon käynyt aika usein Jämsässä, kun on tämän
Huopayhdistys Filtin näyttelyitä, niin siellä sitten taas katsomassa. Että sehän on heidän jäsenistölleen näyttely, mutta siellä on aika usein myöskin sitten kansainvälistä väriä vähän sen tuomista, kun se on huomioon uusia puuja. Pitäisikö meidän ottaa itsellemme semmoinen joku kesätehtävä? Tässä tulee meillä varmasti Taitoradioon pieni tauko ja sitten voisi olla kiva ehkä keskustella jostain käsityöstä tai muusta, mitä liittyy, niin sitten syksyllä kun uudestaan tapaamme. Aivan. Anna mulle joku tehtävä. Sun täytyy ostaa joku todella hyvä käsityötuote, jota sä käytät myöskin. Joo, no problem. Voin sitoutua. Ja sit sä kerrot siitä syksyllä. Joo, sehän on hauska tehtävä. Voiko ottaa saman? Tuo laukku meni kyllä jo tässä, että täytyy ostaa jotain muutakin. Mulla tuli samanlainen tehtävä. Niin, Joo. eikö se olisi hauska? Se olisi hauskaa kyllä. Ja sit pitää vähän tietää sen käsityön taustoista. Joo, ja sitten myös, että millä perusteella hankittu ja sitten jos on vaikka käyttänytkin jo. Eli... Tällä kertaa. Joo, erittäin hyvä idea. Täten sitoudun tähän. Kyllä. Joo, näihin kuviin, näihin tunnelmiin.